teemme tämänkertaista ritariohjelmaa Ilmailumuseon varastohallissa Asikkalan vesivehmaalla lentokentän laidassa. Ritari Viljo Fridtjof Salminen, nämä koneen romut, jotka ovat tässä meidän takanamme, ne lienevät sinulle varsin tuttuja. Kyllä. Kun useilla näistä olevilla tyypeillä on meikäläinen lentänyt. No, kertoisitko, miten sinusta tuli sotilas ja miten sinusta tuli lentäjä aikoinaan? Kuuluin kymintehtaan suojeluskuntaan, konekivääriryhmään ja eräissä harjoituksessa paikallispäällikkö Andersen ilmoitti, että Viipurissa alkaa lentokoulu. Ja eri suojeluskuntapiireistä otetaan miehiä lentokouluun. Ja jos jotain kiinnostaa, niin tulkaa käymään esikunnassa, pistetään paperit sisään. Minä vuonna tämä tapahtui? Vuonna 1924. Ja niin sinä panit paperit sisään ja menit lentokouluun? Minä menin Andersenin puheelle ja Kymi-yhtiön autonkuljettajat, jotka, kun se oli tärkeää, että oli moottorimies, ei muusta ollut välikäy. No, minä olin autokoulun käynyt ja sen verran moottorimies, että minut hyväksyttiin siihen ja Andersen kirjoitti anomuksen. Ja piirisekunnan autonkuljettaja Aro Vaara Kouvolasta oli toinen Kymilaakson suoskuntapiiristä, jotka pääsi tähän, kun toiset peruivat. Toiset jänistivät, joo. Eivät uskaltaneet ryhtyä semmoiseen leikkiin. Jänistivät. Ja minulla on kuva tuolla yhteen, jossa ollaan Etelä-Hämeestä, oli 5. Ja Säyhteellä elää ainakin minun tietääkseni niin tämän koulun oppilaista vielä, kun muistaisi nimeä, mutta se tulee myöhemmin. Mutta lentäminen oli silloin aika uutta. Lentokoneet oli yleistyneet vasta ensimmäisen maailmansodan aikana ja ei niitä varmaan Suomen puolustusvoimilla paljon ollut siihen aikaan, no, kun sinä aloitit. Nämä Kadron C-60, joka nyt on tässä takana, niin näitä oli ostettu Ranskasta 30 kappaletta, ja näistä tuli tälle suojeluskuntakurssille uudet koneet meillä oli. Ja kurssin johtajana jääkärikapteeni Snellman, myöhemmin eversti Virkkunen. Ja minun opettajana oli luutnantti Nuotio, myöhemmin eversti kans. Mutta suuremman koulentomäärän olen saanut Snellmanilta. Vai niin. No, sitten sinusta tuli ammattisotilas ja harjoitit lentämistä ennen sotia varsin paljon. Olin niin nuori, en ollut suorittanut asevelvollisuutta 18,5 vuotta. Olin kesän siviilissä, hain uttiin vapaaehtoisena, pääsin ja alokasajan jälkeen annettiin 5 koulutuuria, lentomestari Kopra antoi nämä ja sanoi, ala poika mennä, älä riko konetta. Ja siitä se alkoi? Siitä se alkoi, mutta asevelvollisuusajan jälkeen, jos halusi jatkaa, niin oli tehtävä sitoumus kersanttina, ohjaaja kersanttina. Ja niin jäin kersanttina uuttiin. Ja olit kersanttina muutamia vuosia, arvot 2 yleni? Vuonna 28 oli väämeli. Ja sitten lentomestari. Koska tulit lentomestari? 31. Ja siitä on pitkä aika. On, siitä aikaa kulunut kyllä. Ja harjoitit lentämistä sitten rauhan aikana. Ehkä koulutit muitakin. Kyllä koulutin. Reserviläisiä ennen talvisotaa koulutin koko kesän. Missä vaiheessa sitten erikoistuit pommituslentäjäksi? Olin palvelut silloin uutissa 12 vuotta, kun puolustusministeri Niukkanen
osti Englannista ensimmäisen Bristol Blenheim-sarjan kaksi moottoria. Ja ne oli niin kalliita koneita, niin kuin sanottiin, että niihin valkattiin kaikki paljon lentäneet miehet, siis lähinnä 1000 tuntia takana. Ja näin meikäläinen joutui siirtymään Immolaan, joka oli ihan uutta kaikki. Koneet, asunnot, hallit. Ja siirryin siis lentorykkyntti 4. En kerennyt kuitenkaan Immolassa olemaan, kun vuonna 1938 menin, kun 1939 syksyllä YH:n aikana meidät siirrettiin Joroisten kentälle. Stendalin kartanon pellosta oli tehty lentokentäksi ja Blenheim siirrettiin. Ja G. Magnussonin Fokkerit tuli Immolaan YH:n aikana. Kaikki sotilasilmailua vähänkin tuntevat henkilöt tietävät ilman muuta, kuka on Ville Salminen. Sinä olet legenda, jos kuka. Mutta miten sinun sotasi alkoi? Miten talvisota alkoi? YH:n aikana, kun meidät oli siirretty Joroisiin ja ei uskottu sodan syttymisestä ollenkaan, niin siirrettiin kaikki koneet yhtäkkiä Tikkakoskelle. Oltiin päässyt Tikkakoskella, oltu siellä pari päivää, kun lentoon päällikkö majuri Lumiala. Sota oli syttynyt, sai tehtävän. Ensimmäinen lentue, johon kuuluin, lähtee ensimmäisenä. Tiedustelutehtävä Lieksa, Pieninkä, Repola. Minkälainen oli kone ja millainen oli miehistö? Kone oli Bristol Blenheim, nimikkuna silloin BL-117. Ja täällä puhuttelussa tavattiin ensimmäisen kerran toisemme luutnantti Kokon kanssa, joka oli määrätty minun koneen tähdystäjäksi. Olavi Kokko. Olavi Kokko. Asuisittemmin Lahdessa kauan. Kyllä, ja olin hänen alaisenaan töissäkin siviilissä sitten. No, sitten. KK-ampujaksi määrättiin kersantti Simpanen. Ja iltapäivällä kello 14 lähdettiin ensimmäiselle reisulle. Mutta meillä oli tarkoitus, Lieksaan asti ajetaan koossa. Täällä jakanutaan omalle reitille jokainen. Mutta tuli lumipyry ja sumu vastaan, kukaan ei päästy suorittamaan ensimmäistä tehtävää sinä päivänä. Näin palattiin Lumialan johdolla takaisin Joroisiin, laskettiin alas. Joros oli myöskin jo silloin lumipyry. Oliko teillä pommit alla? Oli ainoastaan 4 kappaletta 12,5 kilon sirpalepommia, niin kuin silloin määräys kuului kaukotiedusteluun. Myöhemmin sitä ei kyllä noudatettu enää sitten. Pantiin täyslasti alle. Näin tultiin Joroisiin. Odotettiin seuraavana päivä vielä lumipyry. Ja vasta sitä seuraavana päivänä päästiin suorittamaan tämä annettu tehtävä. Luutnantti Kokon kanssa se ajettiin. Ja näin alkoi minun talvisotani. Milloin jouduit vihollisen kanssa ensimmäisen kerran kosketukseen? Niin, että olisi hävittäjät olleet kintereillä. Se oli talvisodan aikana Saunajärven mottia pommittaessa. Ensin nähtiin R-5, se kaksitason rakkinen, meidän nokaneessa. Ja välittömästi ilmoitti KK-ampuja
silloin jo oli laukas, minulla sitten KK-ampana kerrottiin laukas, ilmoitti, että 2 hävittäjää vasemmalla takana. Mutta nekin jotenkuten sotkeutu, päästiin eroon niistä, että ne, kun nopeudet oli, ne olivat I-16, suurin piirtein sama nopeus kuin meidän pommikoneella, niin ei ne kiinni saanut. Se oli ensimmäinen, kun nähtiin toisemme vihollisten kanssa. No ei sinulle tullut sellaista tunnetta, että taitaa tämä sota loppua lyhyen teikäläisen kohdalla? Ei se tule siinä. Talvisodan aikana kerkisin suorittamaan sitten, ennen kuin rauha tuli, niin 49 sotalentoa. Se oli paljon. No minä voitin sen kilpailun. Ja tuloksiakin tuli vaikka minkä verran. Jotain saatiin rikkikin, mutta tiedustelutulokset, nämä oli hirveän tärkeitä päämajalle. No sattuiko talvisodan aikana mitään vahinkoja sinulle? Jos vahingoksi voidaan nyt tämmöinen laskea, niin oli, ne emme kokon kanssa tienneet. Kersantti Simpanen piti lähteä 4 reisuun. Niin hän ampui meidän huomaamatta jalastaan läpi. Hän ei ollut halukas lähtemään. Ja näin minä sain väliaikaiseksi Lattusen, Kersti Lattusen, sille reisulle. Mutta sitten olin ilman KK-ampujaa ja kersantti Laukas oli koulutustehtävissä Kauhavalla, Putkassakin vielä. Ja sieltä hänet pantiin junaan Joroisiin ja hän tuli ja ilmoittautui Lumialalle ja kysyi, kuka on ohjaaja, mikä on koneen henkilökunta. Sanoit, että joudut Salmiseen koneeseen. No hyvä on, kun leipä riittää. Näin alkoi sitten tämän kolmikon yhteinen taivaalla. Ja tämä Laukas, vaikka sanoitkin, että hänellä oli kommelluksia, niin eikös hän ollut erittäin taitava konekivääri, ampuja ja kaikin puolin kunnollinen sotilas? Oli ainakin semmoinen mies, että sitä ei koskaan palellut siinä mielessä, että vaikka olisi tullut 100 kimppua, niin kyllä Laukas pystyy toimimaan. Ja hän elää tänä päivänä ja on hyvä kuntoisena Mikkelissä. Kyllä, kyllä. Ja sitten talvisota päättyi. Viimeinen reisu on Vuosalmelle talvisodassa, ja kun sieltä tultiin, se oli Santasaareen päässyt naapurimaihin ja mustanaan miehiin, ja hyvä maali. Tultiin Joroisiin, että äkkiä uudet raudat alle, lähdetään uudestaan. Niin, Vänri Kiisalo, myöhemmin kapteeni, ilmoitti, että koneet tankataan, peitetään ja kello 11 olette kuulemassa rauhanehtoja parakello. Vai niin? Niin. Ja sitten alkoi kirominen. Äsken puhuimme talvisodasta, mutta nyt siirrymme jatkosodan puolelle. Minulla on tässä käsissäni marsalkka Mannerheimin päiväkäsky, jossa sanotaan näin. Ylipäällikkö on päivämäärällä 5.11.41 nimittänyt Vapaudenristin toisen luokan Mannerheimristin ritariksi lentomestari Viljo Fritjof Salmisen. Olet ritari numero 33. Kyllä. Ja tässä sanotaan, lentomestari Salminen on rohkea ja erittäin taitava pommikoneen ohjaaja, joka talvi- ja tässä sodassa yhteensä on suorittanut 105 sotalentoa. Siis tämä on annettu marraskuussa 41, jolloin vasta ensimmäinen sotavuosi oli käynnissä. Kyllä. Ja olit
näin paljon saanut jo silloin aikaan. Ja olen kuullut, että olit oikeutettu Mannerheim-ristiin jo pelkkien talvisota-aikana tehtyjen tekojen perusteella. Kyllä on kolme, joillekka on ehdotettu Sarvanto, Magnusson ja minä. Vai niin. Tässä on sitten lueteltu useita semmoisia tekoja, jotka ovat olleet tässä ehdotuksen perusteena, mutta niihin en kajoa. Mutta sen jälkeen, kun sinusta oli tullut ritari, niin oli monta vuotta sotaa vielä jäljellä ja sinä lensit sodan loppuun asti suurella menestyksellä, sait muita korkeita kunniamerkkejä, mutta sotilasarvosi ei muuttunut miksikään. Se oli minun oma syyni. Meitä on kolme lentomestaria, joille tarjottiin Vänrikin nappia, mutta kaikki kieltäydyttiin, että sota loppuu pian ja kyllä me pärjätään näilläkin napeilla. Ehkä teidän mielestänne tuo arvostettu lentomestarin titteli oli niin kuin arvokkaampi kuin ehkä Vänrikki tai luutnantti. Onhan siinä se, että jos minusta olisi tullut tehty Vänrikki, minä olisin ollut myöskin lentuaan juoksupoika. Minä olisin joutunut kaikki kirjalliset työt ja sen semmoiset tekemään nuorempana Vänrikkinä. Mutta vanha lentomestari, eihän ne mihinkään pystynyt käskemään. Niin. Mutta esimerkkinä sinun piti nuoremmille olla. Itse olit jo siihen aikaan lentäjänä kypsessä iässä, eikö totta? Kyllä, vaille 40 vuotta. Niin. Ja monet ohjaajat olivat siinä 20-30 välillä. Kyllä, olin rykmentin vanhin aliupseeriohjaaja. Ja muut ottivat sinusta varmaan esimerkki. Että olit vähän niin kuin isä poikiesi kanssa. Siellä. Kyllä, varmaan aloin kilpailemaan vanhemman kanssa. Niin. Ja pääsivätkin kyllä menestymään. Ei silti. Sinulla taisi olla onnea mukana yleensä, mutta ei se onnikaan aivan loppumattomasti sitten kestänyt. Ainakin kerran oli käydä ohrasesti. No joo, joskus voi olla ihmisellä huonoakin tuuria. Se oli koko tämän laivueen huonoa tuuri. Sekehen pommituksessa helmikuun 19. päivä 1943 jouduttiin sakeeseen lumipyryyn. Koko tämä lautta, se hajosi ja minulta sammui moottori ennen kuin päästiin Sekeheen. Sen vasen moottori sammui ja sitä minä lensin toisella moottorilla melkein 2 tuntia. Ja loppujen lopuksi kone alkoi jäätymään ja ei ollut muuta mahdollisuutta kuin hakea laskupaikka ja järvenselkiä. Ja semmoisia oli turha hakea. Toisella moottorilla ei saatu korkeutta, että olisi päästy kotiin. Niin jouduttiin pieninkään suolle, mahalleen. Kone putosi? No ei se nyt pudonnut, kyllä se käsissä pysyi loppuun saakka, mutta mahalleen tultiin tänne suolle. Ja onneksi ei ollut isompia puita päin, muutamia pantiin poikki kyllä siinä. Mutta kun oli 1,5 metriä lunta, niin tämä kone ei mennyt maassa pitkälle. Se tukehtui siihen lumeen. Kuinka monta miestä sisällä? 4. Dornissa oli 4. Se oli Dornier-koneita, kyllä, saksalaisia. Ja lainakone minulle. Vai? Tämä harmitti kaikkein eniten, kun olisi omalla nimikolla voinut päästä kotiinkin. Pysyitte kaikki hengissä, mutta sattuiko ketään pahemmin? Ei ketään, meitä ei loukkaantunut. Ja kun näissä koneissa oli sarantosukset meillä, niin ne otettiin täältä runkosta ja siellä piti olla raudasennusreputkin, mutta ne oli tyhjennetty Tampereen varikolla siitä koneesta ja 4 vuorokautta hiihdimme. Mainitsit sarantasuksista, ne ovat tämän näköiset. Lentokoneessa ne oli tietenkin tällä lailla. Kyllä. Ja sitten kun otettiin esiin, reppupakattuna. Niin
sitten käännettiin suoriksi ja kyllä. Lähdettiin hiihtämään. Kyllä. Mihin otitte kurssin? Lentiers on naapurin puolella on tämmöinen kuin Lentiera, entinen rajavartiosto naapurin puolelle. Ja kartan mukaan, me ei oltu eksyksissä, niin kartan mukaan katsottiin, että lyhin matka, että kyllä siellä on suomalaiset. Näin otettiin suunta, marssikompassilla. Otettiin suunta ja lähdettiin tätä korpeen myöten taivaltamaan. Ja umpihankea. Niin, umpihankea ja etumaista vajotti noin 40 senttiä, se oli sen verran pehmeät lunta, että se ei ollut mitään hiihtämistä, se oli tarpomista. Ainakin ensimmäisellä. Kyllä. No, tietysti Laukkanen, joka oli kokoampujana, hän avasi nuorena hiihtäjänä latua suurimman osan. Ja illalla tultiin tähän Lentieraan. Se oli kylä. Se oli kylä, mutta osaksi poltettu, kaikki talot tyhjänä. Siellä ei ollut ketään. No niin, tässä tarkastettiin sitten, kun yhteen, jossa oli vielä ovet auki, ikkunat rikottu, tämmöiseen mökkiin mentiin ja tarkastettiin vielä kartasta taskulampulla, kun ne oli meillä mukana, että kumpaan suuntaan nyt lähdetään. Lähdetäänkö takaisin Lieksaan päin? Mutta matka olisi ollut yhtä pitkä kuin Repolla. Vai niin? Mutta kun siinä on Nuokkivaara välillä, niin me taas uskottiin, että jos Nuokkivaarassa olisi jo suomalaiset. Samalla lailla oli sekin kyllä tyhjä. No eikö se ollut vähän orpo tunne sitten, kun taas menitte tyhjään kyllä? Joo, mutta kyllä me se tiedettiin, että kun Repolaan saakka päästään, niin siellä on viimeistään aluepiirin esikunta ja suomalaiset joukot. Ja neljännen vuorokauden illalla me lähdimme reisuun kello 21 Onttolasta ja kyllä se neljä vuorokautta kello 21 oltiin aluepiirin esikunnassa. Ruokaa ei ollut, juomaa yksi, ei ollut. Yksi muonovyö, joka tasattiin tälle matkalle, se muonovyö on tarkoitettu yhdelle miehelle yhdeksi vuorokaudeksi. Muilla ei ollut mitään. Ottiko lujille? No, tietysti me poikki oltiin jokainen, koska nuorin, alikäisesti Hallaperä, joka elää vieläkin Etelä-Pohjanmaalla, väsyi ensimmäisenä kolmannen vuorokon iltapäivällä. Hänen annettiin nukkua laskuvarjosirkkiä, kun me revittiin kaksi varjoa, niin vähän aikaa kuusen alla ja sitten ylös ja taas matkaan. Ja viimeistään viidentänä vuorokautena sitten olisi matka katkenut. No tuliko siinä vaiheessa jo neljäs vuorokausikin, kun alkoi jotain toivottomuuden tunnetta, että emme me täältä selviä ihmisten ei. Ilmoille? Ihme kyllä, ei, tätä ei tullut. Kun matka tiedettiin, niin kyllä Repolaan saakka jaksetaan. Tuommoisessa tilanteessa joku on henkinen johtaja ja pitää yllä sitä uskoa onnistumiseen. Olitko se sinä vai oliko se joku muu siinä joukossa? No en tiedä, mutta ei minulla ollut mitään tämmöistä. Vänrikin Valtari, joka oli tähtärinä tässä, niin hän kyllä kerran tällä matkalla hiukan huomautti siitä, että kun ei väsyttäisi. Minä sanoin, että ei tässä ole aikaa väsyä, Repolaan mennään. Ja niin, me sitten neljän vuoron iltana oltiin Repolassa. Ja Tuliko joku teitä vastaan? Tuliko ensin jotkut suksen ladut, että näitte, että olette ei, ihmisten ilmoilla? Ei tullut niitä, mutta meitä ajoi takaa. Marsalkan metsästysalueen mittapartion miehet ja ennen Nuokkivaaraa. Ja minä olin viimeisenä jonos, minä huomasin, että neljä miestä tulee suksilla ja kovaa peräs. Mutta en minä sitä epäile, että ne olisi ollut naapureita, vaan pirin suomalaisena ja sitten kun ne pääsi kohdalle, niin pyydettiin heiltä leipää ja sokeria. Näitä ei ollut. Niin. Ja pojat sanoivat, että nyt saatte hiihtää avattua latua. He vievät suoraan Marskin metsästysmajan
viestimiesten parakille. Hyö on sieltä. No sitten uni maistui varmasti. No ja ei, sitten tuli loppu tavallaan, ei hiirretty kylään asti. Sieltä parakilta sanoi tämä kersantti, joka oli vanhin, että minä tilaan 200 saalishevosta hakemaan. Saatte nämä viimeiset kilometrit istua reessä. Sitten jättiin hevosilla aluepiirin esikunnan. Herroiksi ajatte sinne. Joo, niitä oltiin herroja. Ja vastaanotto oli tietenkin hyvä. Lutat piti meistä hyvää huolta. Ne oli laittanut pöytään niin paljon ruokaa, että nälkäisenä, jos tämän olisi erehtynyt syömään, niin se olisi ollut ruokamyrkytys. Ammuttiinko sinun konettasi usein, kun olit pommitus- ja tiedustelulennoilla? Ei nyt niin järin usein, mutta kyllä minun kone ei se reitti selvinnyt. Kyllä mulla reikiä on ja vielä pohjoisessakin, kun ajettiin saksalaisia pois, niin vielä saatiin nahkaamme Rovaniemeltä. Koneesi päällikkö Olavi Kokko kertoi minulle viikkoa ennen kuolemaansa sinusta. Niin. Olit silloin täyttämässä 80 vuotta. Kyllä. Niin hän kertoi, kun mä kysyin, että hermostuiko Ville koskaan. Niin hän sanoi, että se on aivan mahdotonta, että hän olisi hermostunut, koska hänellä ei hermoja ole olemassakaan. Pelkäsitkö sinä? Tunsitko koskaan, että olisit itsesäilytysvaistohan meillä on siis jokaisella. Mutta esimerkiksi ilmatappelun aikana. Siinä on niin paljon kiirettä ja muuta hommaa, siinä ei ole aikaa pelätä. Pitää vaan hoitaa sitä tehtäväänsä, mikä on annettu. Tarkkana. Vetää naapuria retkuun niin paljon kuin suin. Ja miehistön yhteistyö täytyy olla hyvää. No joo, tämä huumori tuli sitten Laukakselta, sieltä takalta. Ei niin kovaa paikkaa ollutkaan, ettei silloin ollut huumoria tähän. Sitten sota loppui, tuli odotettu rauha. Miten lentomestari siihen suhtautui? Niin, naapurin kanssa riita loppui aikanaan, mutta minun kohdalta se ei vielä loppunut siihen. Oltiin viikko Tikkakoskella, kun aseet uudestaan kiinni ja pohjoiseen ajamaan saksalaista maasta pois. Ai niin. Ja alusta loppuun saakka, niin kauan kuin viimeinen sakeman oli astunut Norjan rajan yli. No ahdistiko entinen aseveli myöskin kovasti sitten sinun koneesi takana? No minä en joutunut hävittäjien kanssa tekemisiin täällä pohjassa, mutta sen pirullisen IT:n kanssa kyllä. Vai niin? Se oli, mutta kun ei viitti naapuria mallia, mutta niillä oli oikein tarkka IT niissä auton lavoille rakennetuissa nelipiippusissa 20 millisissä. Se oli pirullinen. Kun ne tunsi meidän koneet, joilla lennetään, ne tiesi nopeudet kaikki. Se osui ensimmäinen sarja, jos vaan sinne menit kolonan päälle kattelemaan. Ja sinäkin sait osumia? Sain. Rovaniemen pohjoispuolella meillä meni 20 millinen runkosta läpi. Mutta ei katkonut noita ohjaintankoja eikä vaijereita, että vasta, kyllä se kolaus kuului, mutta vasta kun tultiin Kemiin, katsottiin mitä oli tullut ja onneksi oli kova, ei ollut räjähtävä. Se olisi repinyt pahemmin tämä. Joo. No niihin aikoihin sinä aloit kai olla jo täysin palvellut sotilas ja odotit siviiliin siirtymistä, vai miten? Kyllä, niin olin. Olin 40-vuotias silloin ja kun 27.4. Sakemani siirtyi rajan taakse, niin minun siviiliin lähtö oli Tikkakoskelta 11.8.
vuotta. Oliko sinun virallinen eläkeikäsi se 40 vuotta? Kyllä. Aliupseeriohjaaja lähtee 40-vuotiaana. Oliko työpaikka tiedossa? No sitä ei ollut, mutta kokko tiesi, että mulla on virkavuodet täyteen, niin hän käski ottamaan yhteyttä Lahteen, että sulle on työpaikka Asko. Ja niin minä tulin Lahteen. Kokko järjesti vielä asunnonkin Vaaniankadulta Lahdesta. Ja se oli ainoa mahdollisuus. Ja sitten minulta loppui entinen ammatti. Minusta tehtiin puutavaramies, puutavaran vastaanottaja, josta en ymmärtänyt mitään. Niin. Mutta opin. Ihminen oppii, kun haluaa. Oppii, siihenkin oppii. Ja yhtä pitkän päivätyön sinä taisit tehdä vielä siviilissä kuin sota-armeijassakin. Palvelin Askolla 27 vuotta. Paljonko niitä lentäjävuosia tuli? Vuodesta 24 vuoteen 40. No niin, onhan siinä paljon. Suurin piirtein saman verran armeijassa, loput siviilissä. Mutta lentämistä sinä et lopettanut siviilissäkään, vaan sinä jatkoit? Ei, harjastin niitä tuuletuslentoja, kun täällä Lahdessa oli ilmailukerholla oli näitä koneita, niin kävin psykofysiologisella laitoksella, siellä ne hyväksyi vielä meikäläisen taivaalle. Sitten minä hinailin purjekoneita tuolla Hollolassa ja lennätin yleisöä, kun kellosepa Stanleyn koneella Fairsidella viikonloppuisin. Minkä ikäisenä sitten lopetit ilmailun? Olin siinä 60-vuotias, kun myivät nämä koneet pois täältä, niin miekin sitten en uusinut korttia enää. En tiedä, olisinko pärjännyt sitten se korso vielä.